siistiä. Hyvän näköinen. Kato. Sä pyykäsit ohi. Ei se tätä hattaa raavit tuosta yhtään pois. Tää on vaan luistaa sivusta ja tää sen taas siivoo. Öljy loppuu. Mitä? Öljy loppuu. Eli. Joo. En mä oon lisännyt koko talven. On sitä siellä, mutta on vaan varoitus. Okei. Hienot, just sovima vaste tossa kaasulla pystyy jäänyt ohjaa. Joo. Jos kato ufomiehet kattois tuolla, että voi vittu keski-ikäiset miehet, että niin. Nyt ne vaan sitten on se hauska. Katsotaan se helikopteri, missä on kamera, voi sitten kuvailla sen. Joo. On hyvä jääkilä, sä oot just tämmönen. Tässä on just hyvä, joo. Ja tuolla kata lähti toista menee pallo niinku. Vaan suuren. Se pätkii tyhjää ihan niinku ei mitään. Joo. Kato nyt se rauhoittu taas. Niin kato, kun siinä oli keskipakoisvoima niin kauan samaan suuntaan. Joo. Onko toista sataa kilometriä ei pitänyt? Tai tela on pyöri. Niin. Otetaanko vielä kurvia? Mitä? Otetaanko vielä kurvia? Otetaan vaan. Joo. Mulla on jalat ihan hapuun.
jalan täällä koko maidon kohdalla. Joo. Jotenkin tuo vasemmalle kurvaamisen saa paremman taksin. Niin no. Toisille tänne kaasun puolelle, kun kurvaa, niin se nostaa koko ajan suhtiin. Joo. Ja tuolla vähän pitävämpää tuolla. Joo. Tässä on niin vähän lunta, että ei tuo auton kuvio. Kattoiko se kunnolla lumpaa? Niin on, joo. Se menee ihan tuolla tampeen. Joo. Mulla on käsitystä mitä kello. Mitä? Mulla on käsitystä mitä kello. Se alkaa olemaan 5. No joo. Tuli 4 silloin kun pysähdyttiin. Samoja polkuja pääsee. Nyt kun ei siihen järvellekään päästy ollenkaan, että olisi sieltä päästy niin. Torvan suuri. Hyvin se sitä lunta heittää, vaikka on tommonen toi. Kyllä se heittää. Anteeksi se vaan, siellä... sulla on vielä kamera päällä siinä? Häh? Äsken oliks se kamera vielä päällä? On se koko ajan. No niin. Vähän sitä siinä hain, että pärskeitä naamalla. Joo, kyllä se on koko ajan tuota. Oikein. Se oli komian näköinen, kun se kurvasit tästä, meni kohan ton verran, että... Joo, mä saan sen lähdettyä aika hyvin siihen. Joo. Ainahan siinä se vaara on. Ei tarvitse täälläkään olla juhannuksena yksi. Ei, kyllä tässä on kaikki... Onhan tyhjääkin rantaa, mutta ei saa tehdä yhtään möskiä enää. Joo. Nää joskus te katsoo niitä mökkejä, niin nää ei oo ihan uue kirjasta päästä. Mutta ei. Silloin on saanut tehdä niinku melkein vetten päälle tuohon niinku halunnut. Joo. Sama se on niinku, et sä käynyt siellä, käydään kattoo se Anoppilan rantasauna, kun se on ihan järvessä kiinni. Joo. Missä se tää paikka tässä on? Se on niinku... Tuolla. Tuo, joo. Viimeinen lahti tonne vasemmalle. Tää on niinku... Periaatteessa se tie tulee, kun se niinku tästä niinku näin. Joo. Joo. Tää tänne tulee tota jo eri kautta, mutta siihen edelliselle lahdille se loppuu mun mielestä se tie siihen. Okei. Okay. En oo ihan varma. Mä en oo täällä niinku veneellä käynyt ollenkaan. Joo. Enemmän se mitä höntyyli veneellä, niin tuolla selän puolella. Appiukkohan tuntee nää kyllä, kun se on ikänsä asunut tässä rannalla. Joo, jos tännekin soutamalla lähtis, niin kyllä sinä hiki tulis. Niin oi, tästä Anoppilaan pitkä matka. Mutta näin kelekalla pääsee huomattavasti jakaisemaan. Kyllä. Nykyaikainen ihminen. Niin. Otetaan moottori tehdä työn, kun se on sitä varten tehty. Juuri näin. Melkein ajettiin kolari, mutta ei ihan osu. Siinähän se olisikin vielä ollut täällä. Ei joo. No se nyt oli semmonen pusu vaan sukset yhteen. Sitten olisi ollut kato pistää näin kaasun vaan ja... Niin on. Linglata toi. Motokeemessähän kävi silloin siinä yhdessä. Vai oliko se Moto kakkosessa? Ne. Ne jäi kaatu ja jäi sarvistaan kiinni. Ja niin, joo. Ne meni monta kierrosta ennen kuin ne sai. Joo. Yksi on semmonen... Lakaa kädekin tärisee jo. Se tuota... Mä oon sitä YouTube-videoa etsinyt, kun semmonen R6 Yamaha kaatuu. Joo. Siitä jää kaasu päälle ja se kans pyörähtää pari kertaa. Mutta se jää huutamaan sitten tuota... Siitä puhkia, kun niissähän se tankin kulma on semmonen... Se puhkee tosi helposti. Niin joo, se on semmonen... Niin se syttyy palaamaan. Ja se pallaa ja käy yhtä aikaa ja sitten tuota se sammuu ja se pallaa ja ne pistää ainakin 5-6 tuota, mutta se on kato niin kuuma se vehe ja niin, sehän syttyy uudestaan ja uudestaan. Ja se sitten varmaan se öljyn silmä ampuu niin kuin, ja sitä nousee semmonen 6-7 metrinen tulisuihku taivaalle, kun se kato öljy pullahtaa sieltä palavana koneesta ulos. Täytyypä kaivaa, jos se löytyy. Sitten oli yksi semmonen kuva, mikä me joskus sähköpostilla lähettänyt sen, mutta emme löyä näistä, niin on semmonen Kawasaki joku superpikepyörä tai semmonen, niin siitä kato vettä ruuttaa ja öljyä ruuttaa ja se on vielä tulesakissa ja se on niinku kaikki möhkeet niinku savua siinä. Tyypillinen Kawasaki. Täh? Tyypillinen Kawasaki. Joo, se on hyvän näköinen, kun toiselta puolelta lentää syyläristä kaarinahan vesi ja toiselta puolelta niinku se öljyn silmästä tulee kans. Joo. Palava öljy pois sieltä. Nyt kun tulis pakkanen, niin toi olis hieno. Joo. Se olis... Tulis vaan.
lähellään vai? Voisi sitä periaatteessa lähteä, niin... Niin, ei mene ihan ehtooseen. Joo.